Sövespä tässä morjes. Mulle näytettiin tuommoinen hieno visiuni, tai kaksikin visiounta, mitkä liittyy yhteen. Ja ne kertoo hienosti sitä, mitä tässä maailmalla tapahtuu vähän taustalla meidän tietämättömänä, mutta mistä pikkuhiljaa koko ajan tulee tietoa. Ja sitten tämä myös kertoo sitä prosessia, mikä on niin kuin etenemässä, ja kannattaa katsoa loppuun asti, koska tämä hienosti avaa ehkä semmoisia kerroksia meistä kaikista myös. Eli on lohtua asioissa paljon. Alussa Afrikassa juoksee kaksi poikaa. Toinen on vähän semmoinen uhmakas, tosi sydän auki, seikkailuhalune. Ja no toinenkin on, mutta tätä toinen on enemmän. Toisella on sitten kamera. Se on saanut jostain jonkinlaisen kameran, millä se sitten kuvailee välissä sen toisen seikkailijapajan meininkiä. No, he on päässyt tämmöiseen satamakaupunkiin matkustanut. Kauan aikaa pitänyt matkustaa sinne lava-autolla ja muuta. He on sitten päässyt sinne satamakaupunkiin ja siellä on kaikkea hienoa kojuu kaikkea. Siellä on tosi paljon ihmisiä. Sitten vähän erkanee toisistaan, että on niin paljon sitä ihmisjoukkoa ja muuta. Ja se seikkailijapoika menee sitten katsoa niitä kojuja ja toinen huomaa se, että vähän kauempaa saa sen, niin kuin etsii sitä sieltä, missä hän menee. Ja sitten löytät, että täällähän sä oot ja se on ostamassa kannabista siellä. Siellä on siinä kannabiksen orsia, missä on niin kuin kukat hienosti ja lehdetkin on siellä. Että on niin kuin lehteä ja kukkaa siinä samassa, isoja varsia ja toinen on siellä ostamassa. Että aha, kannabista oot ostamassa täällä. Että eihän tonne ikäisenä vielä saa, että pari vuoden päästä vasta saisit. Nämä pojat on ehkä jotain 12-14 siinä välillä. En tiedä mihin ikään niin kuin Afrikassa menee, varmaan johtuu osavaltiosta muuta. Mutta kuitenkin, hän on sitten se, vastaa tähän, että en mä kannabista, tää on annabista, tää on niin kuin sitä huumeetonta versiota, tää on annabista, en mä kannabista ostamassa. No, näin kuitenkin menee. He sitten menee sitä eteenpäin. He on siellä, tosiaan siellä satamakaupungissa nyt. Ja menee sinne vähän, missä muitakin lapsia on siellä, sitten leikkii siellä jollain sivukujilla muuta. Ja yhtäkkiä tulee kaksi isoa mustaa miestä, joka nappaa. Että siellä Afrikassa ollaan afrikkalaisia, on afrikkalaisia. Pitää vaan silti kertoa, että mustat miehet. Kaksi isoa mustaa miestä tulee ottaa heistä kiinni. Että nyt sitten he on, että okei, ollaanko me nyt tehty jotain. Ja tällä se mies ei oikein vastaa mitään, heitä vaan viedään. Sitten mennään semmoiseen niin kuin betoniseen rakennukseen, mutta siitä lähtee niin kuin portat menee alas. Ja siinä kaksi miestä vähän tuuppii, että okei, mennään nyt. Ja sitten pojat huomaa, että nyt täytyy olla kiltisti ja mennä vaan, että ei voi laittaa vastarintaa. Että heidät oli siinä matkalla jo aika pahasti pahoinpidelty, toiset oli mennyt jo taju pois ja muuta. Ne oli vähän siinä, että nyt niin kuin on alistettu siihen, että nyt mennään vaan. Ja mennään alaspäin ja niin kuin on sellainen odottava fiilis, että mitä tämä tulee tapahtumaan. Mä luen samalla täältä, kun mä oon tänne vähän kirjoittanut ylös. Eli on sellainen betoninen, tavallaan kierreportaat menee, mutta se on tehty betonista. Se on valkoista, vaaleita betonia, valkoista betonia. Seinät on maalattu valkoisella. Ja niitä pitkin vaan mennään, se kestää todella kauan, kun mennään alas sinne maan sisuksiin. Ja pojille ei ole mitään tietoa, että mihin ollaan menossa. Mutta kiltisti pitää olla. Toinen pojista sitten, jota kutsutaan nyt vaikka nimellä Abi. Eli tämä seikkailullinen, sydän auki oleva, puhumakas poika. Hän alkaa kysellä siltä toiselta mieheltä sitten. Aika kiltisti pitää olla tuossa tilanteessa, mutta hän kysellä vähän, että mihin me ollaan niin kuin menossa ja tälleen. Ja sitten se mies ei oikein vastaa ja sitten se miettii, että onkohan se niin kuin, sitten se kysyy enkuksi myös. Ja se mies ei oikein sano siihen mitä, että mennään nyt vaan eteenpäin tai jotain. Eli tässä saattaa olla se, että kun on eri osavaltiot, siellä puhutaan vähän eri tavalla, eri murteilla muuta. Mutta voi olla, että tämä mies ei halua vaan kertoa, että hänen pitää olla hiljaa asioista. Sitten ollaan tultu sinne aika niin kuin alas. On tultu monta minuuttia, ehkä 10 minsaa kestää se kävely, kun mennään portaat alaspäin.
Eli mennään todella syvälle. Seinät on valkoista betonia ja siellä alhaalla on seinissä jotain spraymaalauksia myös tehty. Ja sitten kun on tultu portaikosta alas, niin tai ollaan melkein tultu portaikosta alas, niin sieltä tulee yksi poika tulee portaissa vastaan ja katsoo tätä toista poikaa, jota kutsutaan nimellä Abi, niin katsoo Abia silmiin ja sanoo vihaisesti, että sulla on korona. Ja menee sitten portait ylös. Ja sitten Abi sanoo, että ei, eikä ole, että mulla on kuiva nenä ja vähän pyyhkäsee tosta. Mutta ehkä on vähän semmoista, että tuntuu, että pientä nuhaa, mutta ihan normaali, ei sen enempää. No, sitten päästään sinne portaat alas. Ja heti, kun portat on päästy alas, niin siellä on penkkejä siellä. Semmoinen isompi tila, missä on paljon penkkejä, vähän niin kuin jonkun sairaala-odotustila tai tämmöinen. Ja se onkin. Siellä penkeillä nimittäin on, siellä on paljon poikia, osa lähtenyt jo pois johonkin muille alueille, että ne on viety sieltä, mutta siellä on paljon hälinää, että sinne tulee ja menee, niin kuin, tai sieltä tämä yksi vaan lähti, mutta muut niin kuin menee sinne ja sitten menee sieltä jonnekin muualle vielä. Ja ne miehet on työtänyt sinne, ei enää kiinnitä niihin poikia huomiota. Abi menee sinne penkeille sitten istumaan ja okei, täällä on nyt sitten jotain mittareita, mitkä on digitaalisia mittareita. Ja Abi ajattelee, että nämä on nyt koronamittareita. Ne näyttää 0,0. Ne saattaa olla myös kuumemittareita. Et mä en tiedä, onko digitaalisia koronamittareita. Luultavasti täällä on silleen, että kaikilta lapsilta testattiin korona ja otettiin lämpö. Piti tarkistaa, että ne oli puhtaita. Se oli osa tätä prosessia, eli haluttiin vain puhtaita lapsia. Ja ilmeisesti nämä koronasairastavat sitten päästettiin takaisin pinnalle, niin oli nyt tässä vaan tämä yksi, joka tuli siellä vastaan. Se oli vihainen, sillä oli ehkä luvattu jotain, ehkä se oli tuotu sinne alas, että sille luvataan, että jos se on puhdas, niin saa jonkun palkinnon tai jotain. Ja sen takia se oli vihainen. Mutta se olisi ehkä ollut, ehkä se oli vankilasta vapaudukortti, tai se ei välttämättä päässyt sinne pinnalle asti, vaan se jossain siellä kierroksissa oli, että hänet pistettiin ehkä parantumaan ennen kuin vietiin eteenpäin. Mutta nämä lapset sitten, mikä oli näiden tarkoitus, niin se selviää kohta, mutta siellä oli selvästi, että piti tarkistaa, että onko ne puhtaita. No, seuraavaksi mulle näytettiin yhtä poikaa, tämäkin oli jotain 12-14-vuotias. Tämä oli jossain Israel-Palestiina-alueella tämmöisiä, mitä nämä on muslimimaita, miksi näitä kutsutaan. No kuitenkin, tämä oli samanluonteinen poika, täällä oli sydän tosi auki, tämä oli seikkailuhaluinen, tämä oli uhmakas myös, eli tämä ei kauheasti järjestämä säännöt kiinnostunut. Kutsutaan häntä nyt nimellä Seneb. No, kun Seneb oli jotain tuossa 12-14, mulla näytettiin siinä kohtaus, tai Seneb, no, me voisi sanoa, näytettiin kohtaus, kuulostaa perua. No, tämmöisiä unet on. Hän harrasti salaa seksiä tytön kanssa, eli sanotaan vaikka, että hän oli 14 tai jotain siinä 12-14 välillä, ja sitten tyttö oli sama ikäinen, ja sitten siinä oli kaveri, mikä oli sivussa vähän katsomassa, että niin kuin aikuiset ei näe, ja ne pääsivät vähän aikaa kokeilemaan sitä, että se tyttö istui sen syliin. Tosi semmoinen kaunis muslimityttö, ja ne oli samanikäisiä tosiaan, ja ne oli vähän rakastuneena toisinsa, oli vähän kokeiluhaluisia ja uhmakkaita, ja jonkun aikaa teki sitä, ja sitten sanovat toisilleen, että tuntui hyvältä, ja näin. Joo, ja tämä poika oli enemmän niin kuin hän uskoi kristinuskoon, vaikka hän oli muslimi ja oli tässä islamin uskossa, miksi tätä nyt kutsutaan, niin hän oli silti usko myös kristinuskoon. Ilmeisesti hänen äiti tai joku oli kertonut paljon niin kuin Jeesuksesta tai jostain pyhimyksistä, mitä oli muissa uskonnoissa, ja hän oli kiinnostunut niistä. No, tässä menee aikaa eteenpäin ja sitten käy sillä tavalla, että Senebkin otetaan kiinni. Eli ilmeisesti suurimmat rysät on näitä satama-alueita ainakin siellä Afrikan mantereella. Koska siellä tosi nopea kuljettaa ne, ei ole riskejä mennä sitten, mutta tämä oli ilmeisesti jossain muualla. Tämä ei välttämättä ollut satama-alueita, mutta hänet sitten vietiin sen maa-alaisen tunneliverkoston kautta tai jotain. Mutta sitä ei mulle näytetty sen enempää, mutta Seneb otettiin myös kiinni. Ja
ilmeisesti nämä uhmakkaat lapset, jotka teki jotain, niin ne joutui johonkin rangaistuslaitokselle tai jotain. Ja sieltä sitten niitä vietiin myös sitten. Eli mihin Senep joutui, mihin nämä afrikkalaiset joutui? Ne joutui laivaan. Ja laiva oli semmoinen, että siellä oli tosiaan lapsia, oli otettu sinne kiinni, ja ne oli semmoisessa tietyssä alueessa, mistä ne ei päässyt pois, mutta sitten tämä Senepi Api onnistui myöhemmin sitten pakenemaan sieltä. Eli sieltä alakerroksista pois, mutta sitten kun ne pääsi sinne ylöspäin, niin ne huomasi, että se on aikalaisen normaali risteilijälaiva, tai siellä on niinku hotellihuoneita ja muuta, ja siellä kulkee porukkaa. Eli kaikki siellä ei ollut tietoisia siitä, että siellä alhaalla on niinku lapsi salakauppa kuljetukseen systeemeitä. Ja sieltä ei koskaan ollut tarkoitus päästä, se oli niin hyvin valvottu ja suljettu alue. Mutta myös koska ne lukot ja muut oli niin varmaa tekoa, niin sitä sitten ei ketä oikein sit niin paljon jaksanut vartioida kuitenkaan, kun ei sinänsä ollut tarvetta niin paljon vartioida, että se oli monta vuotta aina toiminut se systeemi, että ei sitten oltu jääty kiinni. No nyt oli käynyt sitten pieni kämmi, että siellä oli lukko jäänyt huonosti kiinni, tai sitten Senepillä oli vähän tirkyojan taitoja, ja hän sitten onnistui sieltä pääsemään sitten tämän Abin kanssa, minkä hän sattui olemaan samassa hytissä, ja sieltä pääsi muutama muukin lapsi, mutta, tai muutama lapsi ei uskaltanut lähteä mukaan. Mulle näytetään vaan, kun Senepi ja Api on siellä juoksemassa, että tarina ei kerro, että lähtikö nämä muut lapset pois sieltä vai jäikö he kiinni tai jotain, mutta nämä pääsi ylempiin kerroksiin. Ja sitten, koska Senepillä oli tiirikoijan taitoja, niin he onnistuivat pääsemään sitten yhteen tyhjään hotellihuoneeseen. Ja Senepillä oli mukanaan myös taskussa kaikenlaista tavaraa. Sillä oli myös sellainen rautainen, se nyt klemmari, millä se sitten sai sen oven auki. Ja se huone haisi kuselle. Siellä oli, se on vähän niin kuin, se on eurooppalaisittain, miten mä olin kirjoittanut tähän otas. Se oli eurooppalaisista vähän erikoinen, eli se oli vähän niin kuin siljalainen huone, mutta se oli vielä kapeampi. Eli sängyt oli molemmilla puolilla, siinä oli ohut käytävä, mistä pääsee just, ja sitten on kaksi sänkyä, ja ne on vähän kapeammat sängyt. Ja sen lisäksi millainen se vessaosio on, niin ne sängyt on ehkä vähän pitemmät, tai ainakin ne vaikuttaa pitemmät, kun ne on kapeita, mutta kun ne sängyt päättyy, siinä on noin 20 senttiä eroa, ja sitten on vessanpönttö siinä. Ja se on siinä se huone, ei ole mitään erillistä vessaa. Ja siellä haisi kusi. Ja Senep päätti jostain syystä sitten, se ei halunnut mennä niin sängyllä nukkumaan, se nukahti siihen pöntön viereen. Ehkä se oli käynyt siinä pissalla aluksi ja sitten se jotenkin sit vaan, se oli niin väsynyt kaikesta ja niin stressaantunut ja muuta, kun oli aikamoinen reissu ollut, niin se vaan sitten jotenkin sitten otti niin unissa halasotteen sitä pöntöstä ja nukkui siinä pöntön vieressä. Ehkä se osittain halusi olla puoliksi myös hereillä, että jos sinne tulee joku, niin se herää heti. Että se pystyy juoksemaan karkuun tai tekee jotain asialle. Jos se olisi mennyt makaamaan sänkyyn, niin se olisi siitä ovesta nähty ensinnäkin. Ja sitten se olisi saatu helpommin kiinni kuin makuasennossa. Eli kun ovi aukeaa sinne pönttöön päin, sieltä näkee sen sänky, hän oli turvassa. Sen takia hän nukkui siinä. Ja hän tunti itseänsä hyvin turvalliseksi siinä sen olon ja sai todella hyvä tunne siinä. Ja sitten hän säpsähti jossain vaiheessa hereille, että sieltä laivasta olisi kuullut jotain ääniä. Eli laiva oli ilmeisesti kohta saapumassa satamaan, jonkunlainen ilmoitus oli tullut. Ja niitä lapsia oli koitettu kahta lasta etsiä, mutta niitä ei mistään löytynyt. Ja ilmeisesti niistä oli jonkunlainen ilmoitus myös laitettu, että jos nähdään, niin pitää palauttaa johonkin, että on kaksi vaarallista lasta ja kateessa. Ja siinä vaiheessa, kun tämä Senep heräsi, niin tämä Abi oli myös nukkunut siellä hotellissa, tai ainakin oli sit sinne tullut, ja huomasi tämä, miten tämä Senep nukkuu siinä näin, siinä niinku puoliksi sillä näin vähän valahtena näistä käsiä sit pöntön yli tällä. Ja sitten Abi sanoi, että miten sä nyt tolleen nukut tuossa, että onpas sulla nyt hassu asento. Ja sitten Senep sanoi, että kuule, mä patentoin isona semmoisen ison halaustyynyn.
että voi nukkua sitten kyljellään ja halata siihen tyynyyn. Että hän patentoi isona semmoisen, ja hänestä tulee tota, hieno kunniakas mies silloin. Okei, eli sitten laiva alkoi kiinnittyä sinne satamaan. Ja tosiaan oli kuulunut kuulutukset ja rupesi kuulua semmoista ääntä, että se on niin kuin, alkaa kiinnittyä sinne satamaan pikkuhiljaa. Ja tässä vaiheessa sitten oli aika jatkaa matkaa. Ja tota, siellä sitten käytävällä tulee semmoisen tärkeän oloinen mies ja siivoja nainen, mitkä sitten on, hei pojat tänne näin. Ja sitten ne lähtee juoksemaan pois. Abi tässä vaiheessa ilmeisesti katoaa ja tarina ei kerro, mitä Abille kävi, mutta se jatkuu ehkä seuraavassa tarinassa, mutta Sebi lähtee juoksemaan ja tämä siivoja ja mies lähtee sen Sebin perään. Siis Senebin. Voidaan kutsua sitä Sebiksi tai Senebiksi, mutta hän on Seneb. Eli tämä tiirikoija sieltä muslimimaista Israel-Palestinan alueelta. Hän juoksee pois ja siellä siivoja nainen tulee siinä perässä. Ja sitten se tärkeältä vaikuttava mies tulee vähän jäljempää, että se nainen on vähän kovempi juoksee. Ja samalla se Seneb koittaa silloin taskussa kaikenlaista, että siellä on se klemmari ja sitten siellä on ainakin viiden henkilön passit. Eli siinä vaiheessa, kun ne lapset on ollut siellä, niin on silloin niitä lasten passeja hallussa, kun on niitä handlereitä, voidaan kutsua tuolla nimellä, mitkä on sitten niitä lapsia vienyt sinne alausiin. Eli puhutaan tietynlaisesta kauppatilanteesta. Niin tota, hän on sieltä jossain vaiheessa saanut niitä passeja pois sitten. Näillä handlereillä on ollut niitä, ja ilmeisesti hän on sitten tiirikon yöaikana pois, ja sitten on unissaan sitten koittanut etsiä, kun hänet on nukkunut, niin koittanut etsiä sitten omaa passia ja on sitten ottanut sieltä muitakin passeja mukaan. No, joka tapauksessa tota, hän on joutunut nopeasti toimia siinä, että hän ei jää kiinni, niin hän on ottanut vaan sieltä muutamia passeja. No, tässä kun tämä Seneb juoksee ja nämä muut tyypit on sen kantereilla, niin se koittaa sieltä katsoa niitä passeja, onko hänen passeja, ja hän voisi sitten esittää, että hei, hänellä on kyllä lupa olla täällä, että minä en ole niitä karaneita poikia tänne. Mutta sitten hän siinä juostessa tajuu, että eihän tässä ole mitään järkeä, että hän tulee kuitenkin luultavasti jäämään kiinni ja ei kannata niitä passeja siinä samalla kattoa, hän laittaa ne takaisin taskuun jatkaa juoksemista. Ja sitten hän on päässyt meille portaat ylöspäin ja kierrännyt eri paikkaa ja on saanut vähän niitä, niin kuin, hoittanut kintereiltä korkottaa, mutta nämä kuitenkin tota, sitten tulee sen perässä. Ja tosiaan näitä passeja on käytetty siihen myös, että ne on kuullut osaksi sitä kauppaa. Eli kun lapsi myydään eteenpäin, se passi annetaan sille parittajalle, joka sitten näitä myydään seksityöhön valitettavasti. Niin sitä, sille lapselle sitten parittaja näyttää sen passi, että okei, kun sä oot tehnyt 3000 edestä duunia, niin sä saat sitten paremman elämän, että sulle annetaan passi ja muuta. Ne pakotetaan tällä tavalla hommaa, että pitää olla joku porkkana siinä myös, että ne ei heti pakene. Ja sitten valitettavasti se homma on semmoista, että sitä 3000 ei helposti saa kasaan, että niitä vaaditaan todella korkeat vuokra ja muuta, ja niitä haluta, niin sitten ne on kauppatavaraa. Valitettavasti. Mennään siihenkin tässä, mitkä ihmiset on noin tyhmiä tai hulluja, ja päästä sekaisin, että ajattelee noin lapsista ja tekee näin. Mutta tässä lopussa myös selviää siihen liittyen osittain juttua. Mutta kuitenkin joo, eli silloin se on laittanut ne passit taskuun, se juoksee pois, ja laiva on kiinnittymässä ruumaan, kuuluu semmoista ääntä jo. Ja sitten se menee jostain ovista, mitkä on semmoisia häkkiovia, että vähän niin kuin olisi kanaverkkoa, mutta tihempää ja semmoista. Sitten vähän niin kuin näkee läpi, mutta siinä on semmoista reijät. Se vetää ne häkkiverkot ohi ja sitten se nainen saavuttaa, se siivoja nainen saavuttaa tämän siinä vaiheessa ja katsoo sitä lasta, että sillä on kyllä hätä. Ja tämä nainen ei ole näissä jutussa mukana, että hän ei tiedä näistä mitään. Hän on vaan siellä laivassa ollut siivojana ja muuta, hän ei tiedä mitä siellä tapahtuu. Ja hänen intuitio sanoi, että tässä ei ole nyt kaikki hyvin, ja hän sitten päättää antaa sen lapsen mennä. Ja se mies tulee sieltä takaa, mikä on se tärkein oloinen. Mies tietää, mikä homma on, hän on näissä mukana. Ja tota, sitten tämä nainen sanoi sille miehelle, että ei, tässä on nyt jotain hätää, että anna sen lapsen mennä, mutta se mies sitten vaan tyrkkäsee sen naisen sivuun ja juoksee sen lapsen perään. Ja se neppi kerkeää sitten hyppää sieltä. Se on kiinnittynyt aika lailla satamaan, niin se kerkeää hyppää sinne pois. Ja tota, se mies tota, tulee sieltä perässä. Että hyvää teetä.
tietää missä tätä saa, jos et tiedä, niin tota, vihjettä on tuolla alhaalla. Kuitenkin joo. Eli Senep on päässyt nyt sitten satamaan. Ja on yöaika. Ja Senep juoksee, ja sen perässä on tämä mies, ja se tulee myös 4 lasta. Ja ne 4 lasta on, näyttää, että ne on myös sen Senepin perässä. Eli ne on palkattu siihen juttuun. Ja tota, samalla Seneppi katselee vähän ympärilleen, ja se näyttää vähän rodittomalta se kaukana näkyvä kaupunkielämä, mitä hän sieltä vähän korkeammalta näkee sinne alas. Että siellä on sateenkaarilippuja, ja ihmiset pussailee toisia ja muuta, ja se on tämmöisellä muslimipojalla niin hyvin haram, tai mikä se sanoo, hyvin kiellettyä meininkiä, ja hän katsoo, että onpas täällä tämmöisiä, ei se hurskaus ole se sana, kun se irstailevia ihmisiä, että mihin hän on tullut nytten. Mutta hän jatkaa sitä juoksua samalla, ja siellä satamassa sitten on myös, rakennetaan jotain laivaa, missä on sitten semmoinen nosturi ja muuta, hän menee sinne lähelle, ja Senep saadaan kiinni. Tämä mies saa Senepin kiinni, ja se nostaa Senepin kurkusta ylös, mutta samaan aikaan Senep kerkee ottaa sitä miestä tästä kurkusta. Ja eihän se pysty kunnolla puristaa, että sillä on ihan lapsen kädet. Ihan lapsen kädet, niin hän ottaa hellästi ja tuosta koittaa puristaa, ja sitten sen miehen käsi laskee alas. Ja Senep näkee, mitä sen miehen kaulalla oli 2 punaista käärmettä, ja hänen silmät hohti punaisena. Tässä miehessä oli demoni sisällä. Eli hän ei ollut normaali ihminen, hän oli riivattu. Ja se, miksi hän päästi irti, koska hän oli nyt käynyt sen traumansa läpi, joka hänellä oli. Miksi tästä miehestä oli tullut lapsikauppias? Hänelle ei koskaan ollut kehittynyt normaali tunne-elämä, seksuaalielämä, mikään tämmöinen. Sen takia hän oli mukana näissä, että hän sai käyttää hyväksi niitä lapsia ja muuta. Ne ei koskaan laittanut vastaan ne lapset. Ne oli aikaisemmin jo koulutettu ja hakattu niin pahasti, ja ne ei laittanut vastaan. Ja ne oli yleensä tyttöjä. Mutta tämä Senep oli poika, ja hän laittoi vastaan, hän otti kurkusta kiinni. Ja nyt näytetään klippi tilanteesta, jossa isä on käyttänyt tätä orjakauppiasta hyväksi, kun hän on ollut pieni lapsi, ja kuristanut sitä. Ja tällöin tämä orjakauppias on koittanut laittaa vastaan, mutta se ei koskaan auttanut. Hän koitti laittaa kädet isän kaulaan, mutta se ei koskaan auttanut. Isä oli aina parempi, hän edes sieltä taju poissa ja niin edespäin. Ja sitten kun hän pois, sitten ilmeisesti isän kautta hän pääsi tähän bisnekseen mukaan ja muuta. Ja nyt hän tajusi, että nyt hänellä oli mahdollisuus jatkaa sitä samaa luuppia. Että isällä oli tapahtunut pahoja asioita, hän koulutti poikansa kuristamalla eikä auttanut mitään. Hän oli mahdollisuus nytten tehdä se sama juttu, että kuristaa Senepi tässä, mutta Senep oli ensimmäinen, joka laittoi vastaan, ja oli poika, ja hän näki jotenkin sen, että nyt hän alistui silleen, että tämä ei ole oikein, se ymmärsi sen, että se ei ole oikein, ja se kirous purkautui, se kirous, mikä oli laitettu heidän sukupolvilta sukupolville kulkemaan, se purkautui, nyt ne käärmet oli nähty, niitä aikaisemmin käärmeet ei ollut nähty, että nyt ne käärmeet, niin kun se kirous palautui siihen niihin käärmeisiin, pois siitä ihmisestä, tai pois sieltä niin kuin maailmasta. Se oli niin kuin, se ei ollut pelkästään siinä ihmisissä kirous, vaan se oli myös isompi juttu, mutta se palautui niihin käärmeisiin, ja Senep näki sen, ja sitten se laski Senepi alas. Ja tarina ei kerro, mitä siitä sen enempää tapahtui, mutta Senep pääsi sieltä poistumaan. Ja sitä ennen kuin hän poistui, niin hän näki myös, kun hän on nähnyt sielujen silmillä ne punaiset silmät sillä ja ne punaiset käärmeet kaulalla, hän näki, mitä niillä lapsilla oli semmoiset vähän niin kuin abstraktit natsimerkit. Ne oli vähän semmoiset niin kuin sanotaan arabialaiset natsimerkit. Ja ne suli pois.
Ja niillä oli kanssa ne pieni punainen hehku, mutta ne suli pois ne merkit, ja niiden silmät palautui. Ja tämä Senep sanoi, että nämä lapset ei ollut pahoja. Vaan heidät oli pakotettu siihen mukaan. He oli puhtaita, että oli pakotettu siihen mukaan. Ja ne oli nyt puhdistettu nämä lapset, ja tämä mies, niinhän puhdistusprosessi oli alkanut. Senep pääsi poistumaan. Ja pikkuhiljaa rupesi aurinko nousemaan. Ja vastaan tuli auto, kuorma-auto. Hän meni sen kyytiin. Ja se oli siellä lava-autossa sitten ja rupesi aurinko paistaa ja rupesi tulemaan todella kirkasta. Ja hän jutteli sitten siinä samalla muun muassa yhden naisen kanssa, joka siinä kyydissä oli. Senep näki ympärillä valoja rakkautta ja hänen sisällä oli valoja rakkaus ja vapaus ja onnellisuus, kun hän oli päässyt. Hänellä oli sellainen fiilis, että hän on vihdoinkin päässyt omiensa pariin ja hän on päässyt vapaaksi. Ja hän oli aikaisemmin nähnyt sitä haureutta siellä satamassa. Sateenkaarilippuja, niin kuin kauempana ihmisiä, mitkä halailee. Ja nyt kaikki oli kirkasta ja ne sateenkaariliput, halailevat ihmiset, ne hohti semmoista hopeista valoa. Kaikki oli se hopeisen filtteri läpi. Ja Senep oli siinä matkalla sitten jutellut näiden ihmisten kanssa ja muun muassa tämän naisen kanssa siitä, että uskonnoista ja muusta. Ja Senep kertoi, ne jutteli muun muassa yhdestä pyhimyksestä. Tämä nainen kertoi hänelle todella paljon yhdestä egyptiläisestä pyhimyksestä. Ja Senep ei sitä itse tiennyt, mutta hän oli tämän pyhimyksen reinkarnaatio. Eli hän oli entisessä elämässä ollut tämä pyhimys ja hän oli sitten päättänyt syntyä uudestaan maapallolle lapsena, ihmisenä, vauvana ja sitten kehittyä, käydä tätä prosessia läpi, koska hän oli suuri tehtävä ja selvii tässä kohta se tehtävä. Ja kun siitä pyhimyksestä puhuttiin, niin siinä vaiheessa hänen silmät samalla autui siinä ympäristöllä, hän näki ne, miten ympäristö hohti valoa ja vapautta ja kaunetta. Ja samaan aikaan tämä Senep itki, kun tämä nainen kertoi sitä pyhimyksestä, ja se nainen jotenkin koki, se näki siinä lapsessa sen pyhimyksen, niin sen takia puhukin siitä. Ja Senep oli niin semmoisessa autoassa vapauden ja rakkauden ja onnellisuuden ilon tilassa, että se oli ylitse vuotamatonta. Hänellä oli pakko olla tämmöisessä asennossa siellä kurkistella ja itkeä ja katsoa, koska se joutui peittämään hänen suunsa, koska se olisi ollut ehkä, se oli niin ylitse vuotamatonta se onni ja rakkaus, että ehkä kaikki ihmiset ei olisi ymmärtäneet myös sitä, että onko hänellä kaikki hyvin, mutta oli todellakin. Ja eli hän piilotti, mutta sitten piilotti osan kasvoistaan. Sitten tämä lava-auto saapui semmoiselle kauppa-alueelle siellä ja Senep pääsi nousee pois autosta, niin hän näki tarkemmin tosiaan nämä sateenkaarileput, ne ihmiset siellä, ne halailee siellä ihanasti toisiaan ja pussaille, ja täällähän saa tehdä näin, ja tämä on ihanaa, ja on näitä, sitten ne sateenkaariliput hohti semmoista valkoista, hopeista valoa, semmoista filtterin läpi, ja hän ymmärsi sen, että vertasi sitä omaa maahansa, mistä hän oli sitä Istarin palaistajana suunnalta, sehän oli täysin kiellettyä, siellähän niin kuin nainen ei saanut julkisesti edes pussailla miestä ja piti kulkea kaiken maailman huntu päällä ja muuta. Ja täällä ihmiset sai olla vapaasti ihan niitä, mitä ne oli. Ja se oli todella, todella kaunista hänen mielestään. Ja hän oli vieläkin sitä iloa, onnea ja vapautta täynnä. Kun hän näki nämä sateenkaariliput, niin hän ei voinut muuta huutaa kuin vapaus. Vapaus. Ja hän meni eteenpäin. Ja samalla sitten hän saavutti tämmöisen about samanikäisen ehkä vuoden vanhemman Rastafari-pojan ja päätti mennä juttelemaan sitten hänelle. No tästä menee jonkun verran aikaa eteenpäin ja tämä Rastafari-poika on myös ollut siinä apuna selvittämässä, että kenelle voisi kertoa näistä kokemuksista, mitä Senepillä oli, koska ne oli tuolle rankkoja ja Senepillä oli todistusaineistoa, hänellä oli 5 passia mukana.
Eli hän pystyy näyttää, ketkä on kidnappattu, mistä maasta, hän pystyy antaa informaatiota. Ja hän oli kuullut sitä afrikkalaiselta pojalta, että mistä heidät oli viety sieltä Afrikasta, satamasta ja muuta. Niin hän pystyi siitäkin kertoa sitten, eli heillä oli isompi tieto siitä sitten, että mikä laiva oli sitten mahdollisesti ollut Afrikan satamassa ja sitten täällä toisessa satamassa, mihin se Senepsit vietiin tunnelin kautta. Ja sitten tietysti määränpää tiedettiin, se laivan määränpää. Ja ajankohta yö, niin oli helppo sitten sulkea pois. Eli se oli tämän Senepin suuri tehtävä oli ollut tässä mukana, osana tätä puhdistusprosessia. Eli nämä jutut on selvästi ruvennut aukeamaan ja selviämään. Tämä tarina kertoi siitä juuri. Eli todistusaineistoja on, ja niitä on päätynyt oikeille ihmisille, vaikka näitä on tietyt salaiset piirit hoitanut osittain maalaisten tunnelien kautta, ja se on ollut aika korkearvoisia isoja nimiä, niin silti on paljon hyviä ihmisiä olemassa, ja hyviä ihmisiä on enemmän. Ja tietoisuus on noussut, ja enemmän tulee näitä juttuja pintaan. Ja tämä oli vähän kuin se green, yksi green laiva, mutta ehkä vähän tämmöinen erilainen versio. Tämä ei ollut niin kuin länsimäinen versio, vaan tämä oli niin kuin sieltä itämaiden suunnilta. Ja tosiaan Afrikan ja itämaiden väliä sitten. Mä en tiedä, mulla on tosi huono tämä maantieto sitten, miten siellä sitten reitit meneekään ja muuta, pitääkö mennä aluksi tunneiden kautta maalta satamaan ja muuta. Mutta ainakin Afrikassa tämä tapahtui satamassa. Mä en tiedä, mitä nämä Israel-Palestina jutut. Mä en tiedä, onko se satamakaupunkeja, mutta luultavasti sieltä maan alla kautta sitä viety sinne satamaan. Jos tätä laivaa on sitten vienyt jonnekin. Ja se, mihin ne vei, niin mulla tuli mieleen siitä niin kuin Egypti. Mutta en ole yhtään sata varmaa, onko Egypti semmoista kuivaa aluetta, ja siellä on rastafareja. Eli olisiko, mikä tämä on, Cap Town, se on se, mitä se kuivaa, mutta siellä ei niinku mitään aavikkoa mä en nähnyt siellä muistaakseni siinä. Mutta kuitenkin, että siellä on semmoista niinku, tämmöistä aluetta, missä puhutaan muun muassa, olisiko se kuitenkin Afrikan maita, se olisi vaan niinku laivalla sit viety sieltä satamasta niinku toisen puolen Afrikkaa. Mutta se on aluksi mennyt sieltä, en tiedä, mutta kuitenkin niin tulee mieleen näitä, onko se nyt Länsi-Afrikkaa, missä sit puhutaan myös niin kuin englantia enemmän, ja siellä on niin kuin myös eurooppalaisia aika paljon ja tällaista, siellä on se kulttuuri vähän vapaampaa. Niin olisiko jotain tällaista, mitä teille tulee mieleen, semmoisesta, mistä tulee niin kuin alue, mesta, mistä tulee Egypti mieleen, mutta ei ole niin kuivaa, ei ole aavikkoa, mutta jotenkin Egypti ehkä tälle pojalle hänen kulttuurin kautta, niin kuin, että se kulttuuri jotenkin kohtaa siellä, että tulee Egypti mieleen. Ja sitten siellä kuitenkin on tämmöisiä Rastafari-tyyppejä myös. Niin mutta ehkä nämä siis asiat aukenee, tämä oli hyvä niin kuin kertomus siitä. Ja sori pitkästä videosta, teitä saa tilata, tosiaan linkistä löytyy videolta. Ja saa lahjoittaa, jos kiinnostaa, ja kiitos teidän tilauksista, mitä on tullut, kiitos lahjoituksista, mitä on tullut. Aina pitää muistaa myös kiittää, kiitos niistä, olen todella kiitollinen. Ja mulla on kaikenlaisia unelmia kyllä, mihin rahaa voisi säästää, kerron niistä joskus, mutta tiedän, että asiat etenee kyllä. Ja jouluksi kantsii tilata teitä. En tiedä, kuinka nopeasti myydään taas loppuun ja muuta, mutta mä sitten lisäällä, kun myydään loppuun, niin niitä tarpeen mukaiset varastoa myös. Ja varmaan sitten, niin, kaikenlaisia projekteja on tulossa nyt tässä. Sieltä saa nyt noita teidän juttuja, mitä löytyy, mutta on sitä custom teetä sitten varmaan tosi joulukuun ekoina päivinä koitan saada sitten julkaistua. Niin sitten saa tilata myös sellaisia, mihin saa päättää itse, mitä tulee joukkoja ja muuta, vähän sitä pakettia myös suunnitella. Eli todella hyviä joululahjaideoita itselle, ystäville, vanhemmille, mitä tahansa. Niin voihan sitä useammankin tilata samalla sitten, jos kiinnostaa semmoiset niin kuin erikoisteet.
Nyt on mainostukset hoidettu, kiitos teille. Tilatkaa kanava, jos kiinnostaa mielenkiintoiset setit, avaruussetit, tämmöiset setit, maailmansetit, mitä tahansa. Se on Vespa. Voi jakaa videoita, morjes. Ja tuossa on jotain videota, mitä YouTube tykkää suositella teille, jos olette tänne asti katsonut, niin varmaan odotitte noita. Moi moi!